Varhaiskasvatus ja perhetoiminta on kasvatus- ja ohjausalan perustutkinnon yksi osaamisala. Meillä täällä Tredussa käytetään siitä lyhennettä VARPE. Tämä VARPE eli varhaiskasvatus- ja perhetoiminta antaa kelpoisuuden toimia päiväkodissa varhaiskasvatuksen lastenhoitajan työtehtävissä. Tämä antaa tutkintonimikkeen lastenohjaaja. Lastenohjaajat voi työllistyä myös muualle varhaiskasvatukseen, erilaisiin varhaiskasvatusyksiköihin ja erilaiseen perhetoimintaan. Muun muassa seurakunta on yksi iso työllistäjä, missä on monenmoista varhaiskasvatus- ja perhetoimintaa. Mutta suurin työllistäjä on päiväkodit. Tämä lastenohjaajan tutkinto eroaa sosiaali- ja terveysalan perustutkinto eli lähihoitajasta siinä, että lastenohjaajan koulutuksessa keskitytään nimenomaan varhaiskasvatustyöhön. Sosiaali- ja terveysalan perustutkinnossa, kun saa laaja-alaisen osaamisen siihen sosiaali- ja terveysalan moninaiseen työhön. Mä hain opiskelemaan lastenohjaajaksi, koska mulla tuli elämässä semmoinen hetki, että nyt olisi tosi hyvä aika opiskelulle. Ja sitten kun lähdin alaa miettimään, niin totesin, että lasten kanssa toimiminen on aina kiinnostanut mua ja se on aina mukavaa puuhaa, niin siitä kautta sitten päädyin tähän lastenohjaaja-opintoihin. Lastenohjaajakoulutuksesta saa mun mielestä kaiken oleellisen tiedon, mitä varhaiskasvatus elämässä sitten tarvitsee. Aluksi keskityttiin esimerkiksi lasten perushyvinvointiin ja hoitoon, ja sitten pedagogiikkaan on perehdytty tosi paljon. Ja sitten tosi olennainen osa opintoja on ollut myös työssä oppimisen jaksot. Mä oon ollut työssä oppimassa parissa päiväkodissa, niin kunnallisella kuin yksityisellä puolella ja sitten yhdellä alakoululla kakkosluokkalaisten kanssa. Ja työssä oppimisen merkitys on aika suuri, koska siellä pääsee käytännössä oikeasti tekemään sitä työtä opiskelijan roolissa. Tulevaisuudessa haluaisin päästä nyt aluksi töihin, niin pääsee sitten laittamaan käytäntöön kaiken osaamisen ja mahdollisesti myöhemmin sitten jatkokouluttautua. Lastenohjaajaksi kannattaa hakea opiskelemaan, jos lasten kanssa toimiminen kiinnostaa ja siitä tykkää oikeasti, niin sitten on ehdottomasti oikea ala. Mä halusin lähteä lastenohjaajaksi, koska mä oon ollut lasten kanssa paljon tekemisissä ja sit se on vaan tuntunut semmoiselta, mitä haluan tehdä ja joka niinku sopisi mulle. Mä oon oppinut täällä, että miten lasten kanssa kommunikoidaan ja että miten töissä ollaan ja sit niinku, että miten vanhempiakin kohdataan ja niinku tällainen. Me ollaan tehty paljon ryhmätöitä ja täällä on myös käynyt paljon lapsia vierailemassa. Ja sitten ollaan ohjattu niin kuin oikeillekin lapsille niin kuin kaikkea toimintaa. Mä oon oppinut päiväkodissa niin kuin käytännön asioita ja niin kuin, miten erilaisten lasten kanssa ollaan ja toimitaan. No mä oon myös oppinut, että miten tiimissä toimitaan yhdessä. Hain tänne alalle opiskelemaan, koska tykkään olla lasten kanssa. Olen oppinut lasten ja perheiden kanssa vuorovaikutustaitoja. Olen oppinut täällä koulussa pedagoginen dokumentointi ja lasten hyvinvointi, esim. Liikunta. Opiskelussa on tehty päiväkotiryhmän ohjaaminen ja sitten täällä on käynyt lapsia, niitä on ohjattu. Opinnoissa on käsitelty leikin ohjaaminen, ensiaputaidot ja lasten ravitsemus. Ilmaisun ohjaaminen tunnilla ollaan laulanut, soitanut ja sitten keksinyt erilaisia leikiä. Olen ollut työssäoppimisessa eri päiväkotissa ja erikäisten lasten kanssa. Tredussa on ihana ilmapiiri ja opiskelijat, työntekijät. Ja täällä on kiva opiskella. Kannattaa tulla tänne. Lähdin opiskelemaan lastenohjaajaksi, koska näen itseni työskentelemässä lasten ja perheiden parissa. Ja tämä on mielestäni todella hyvä väylä siihen. Opinnot ovat olleet todella laajoja ja olen oppinut niistä todella paljon. Olemme käyneet paljon läpi asioita perheiden kanssa toimimisesta alkaen aivan lasten perushoidosta pedagogiikkaan. Nämä kaikki ovat todella tärkeitä osa-alueita, joita arvostetaan todella paljon työmaalla. Tavoitteenani on vielä jatkaa korkeakouluun opintoja, mutta toistaiseksi olen ihan tyytyväinen siihen, että työskentelen päiväkodissa ja siihen tällä tutkinnolla pääseekin tällä hetkellä todella hyvin työllistymään. Lastenohjaajan koulutuksessa tulee myös moninainen osaaminen ja laaja osaaminen muun muassa valinnaisuuden kautta. Tähän tutkintoon kuuluu monta valinnaistutkinnon osaa, jotka liittyy kaikki ohjaamisen moninaisuuteen. Tässä voi korostaa niitä omia erityisosaamisiaan, vahvuuksiaan tai saada lisää osaamista tai ihan uutta osaamista omien kiinnostuksen kohteiden mukaan. Esimerkiksi liikkumisen ohjaamista, ilmaisuohjaamista, tuen tarpeen asioihin osaamista tai luonto- ja elämystoiminnan ohjaamista.
Eli jos sua kiinnostaa varhaiskasvatustyö, haluat olla osana meidän laadukasta varhaiskasvatustyötä, niin silloin kannattaa valita lastenohjaajakoulutus ja tulla opiskelemaan kasvatus- ja ohjausalan perustutkintoa, varhaiskasvatusta ja perhetoimintaa tänne meille Treduun.